Koska Turku Music Awardsia ei järjestetä Konjaminin katkuisten kabinettien suojista, on meidän aika jalkautua kaupunkilaisten pariin ja kuunnella, mitä turkulaisilla oikein on sydämellään. Mennään. Jaetaanko Turussa tarpeeksi kiitosta? No ehkä ei, tai ainakaan se ei välity mitenkään niin kuin laajalle kuulijakunnalle. Ei. Turkulaiset on aika ei niin avarakatseisia, ehkä kiinnittyy enempi niin kuin omaan napaan koko maailma ja semmoista. Ei, ainakaan mulle. No tietyllä tavalla joo, toisella tavalla ei. Mutta kyllä niin kuin tästä ainakin on tullut kiitosta ihan mulle riittämiin. Mutta sitten Turku on vähän tämmöinen paikka, että kyllä täällä tämmöisiä ihmisiä on, jotka ei välttämättä niin kuin kiitosta jaa. Jaa, no en tiedä. Kyllä itse asiassa aika paljon. Ei Turussa eikä muuallakaan. Kenet sä palkitsisit Turku Music Awardsissa? Nyt pistit paha. Affinity, jos se olisi siellä. Kyllä varmaan Tippa T. Kailo. En tiedä, Where's in the Village on sellainen turkulainen pikkubändi. The Journalist. Ei kun se Journalist vaan, joo. Niin kyllä mä varmaan tänä vuonna palkitsisin jälleen kerran, niin no Sword Recordsille mä antaisin propsia. No kyllä mä Mursusikarin itse asiassa palkitsisin. Aseman kyllä. Minkä takia? Se auttaa nuorisoa saamaan omia levyjä sinne kaupalle ja muutenkin tuottaa musiikkia. Niin. TMA TV:n tekemien tutkimusten perusteella turkulaisten mielipiteet ovat jakautuneet. Jos sinulla kuitenkin heräsi halu lausua kiitos, tee se osoitteessa www.turkumusicawards.fi. Joulukuuta Turun klubilla ihmiset tulevat palkituksiin ja juovat olutta. Turku Music Awards, go go!